Jumalan hyvyyttä ja rauhaa meidän molempien puolesta teille kaikille, jotka olette läsnä täällä. Ja myös sinulle, joka sitten myöhemmin YouTuben välityksellä osallistut tähän hetkeen. Meillä on tänään aiheenamme turva Jumalassa. Ja muistelimme, kun meidän lapset oli pieniä, niin he usein juoksi kädet ojossa meidän sylimme turvaan, kun heitä pelotti. Rakastavan ja turvallisen vanhemman läsnäolo ja syli rauhoittivat. Lapsemme saivat kokemuksen, että aikuinen vastaa heidän tarpeeseensa ja hätäänsä. Turvallisen vanhemman läsnäolo saa lapsen ja lapset tuntemaan ja kokemaan, että he ovat turvassa. Valitettavasti emme aina ole osanneet antaa lapsillemme syliä, kun olisi pitänyt. Ja onneksi Jeesus on erikoistunut meidän vanhempien tekemien virheiden korjaamiseen. Ja jotenkin sydämessäni koen, että erityisesti Jumala haluaa tänään rohkaista sinua, joka koet valtavasti syyllisyyttä vanhemmuudestasi. Jeesus ei ole tänään syyllistämässä sinua, vaan hän on tänään vapahtamassa sinua. Ja kun rukoilimme tämän hetken puolesta, niin rukoilimme Jumalan murtavaa läsnäoloa. Ja tapasin tuolla eteisessä siskoni, joka menetti juuri hiljan äidin. Ja uskon, että se Jumalan turva on sinulle ja kaikille meille muille ja sinulle ehkä, joka katsot tätä ja oot elämän vaikeiden olosuhteiden keskellä. Turva ja tunne turvan olemassaolosta määrittävät ihmisen elämää, ihan elämämme sieltä alkuhetkistä alkaen. Tunne turvan puuttumisesta herättää meidän kehossa stressireaktiot. Psalmi 27 jae 1. Daavidin psalmi. Herra on minun valoni ja pelastajani. Ketä minä pelkäisin? Hän on elämäni turva. Ketä minä kauhistuisin? Jumalan elävä sana Jeesus Kristus on elämän antaja, elämän ylläpitäjä ja ennalleen asettaja. Jumala kutsuu meitä lähelleen asettaakseen ennalleen sen, mikä on mennyt pois paikoiltaan. Jumalan läsnäolossa kaiken pyhimmässä voimme löytää rauhan, parantumisen ja turvan. Viidennessä Mooseksen kirjassa sen luvun 33 jakeen 27 alussa on kirjoitettu: sinun turvasi on ikiaikojen Jumala, sinua kannattavat ikuiset käsivarret. Tässä puheessa me pohdimme turvaa Jumalassa seuraavien teemojen kautta. Ensimmäiseksi Raamatun turvasymbolit ja toiseksi Jumalan antama apu. Ensimmäiseksi pohdimme turvaa Jumalassa Raamatun turvasymbolien kautta. Eli hyväksyttynä ja rakastettuna me olemme turvassa, ja turvassa voimme kokea olevamme osallisia ja kuuluvamme yhteen. Tänään ehtoollishetkessä saamme muistaa, että olemme lunastettuja Jeesuksen veren ja Golgatan ristintyön kautta. Johanneksen evankeliumi, luku 3 jae 16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Kun otat vastaan Jeesuksen elämäsi Herraksi, saat syntisi anteeksi ja hän antaa rauhansa sydämeesi.
Totta kai monenlaisia tunteita tulee ja menee. Jumala on luonut kaikki tunteet ja ne on ihan okei. Mutta perusta kestää ja matka kohti taivasta alkaa. Kestävää turvaa ei saa rahasta, ei saa terveydestä, ei saa hyvästä työpaikasta, ei saa ihanista läheisistä ihmisistä. Tärkein ja ainoa varma turvamme on Jumalassa, joka kantaa iankaikkisuuteen saakka. Raamatussa korostuu vahvasti rauhan, hebreaksi shalom, merkitys. Ja se tarkoittaa rauhaa, järjestystä, tasapainoa ja eheyttä. Rauha on suurelta osin tunne turvallisuudesta. Jeesus lupasi jättää opetuslapsilleen, sinulle ja minullekin, oman rauhansa. Johanneksen evankeliumi luku 14 jae 27. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani. Sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko levoton, älköönkä pelätkö. Koen sanoa jollekin ystävälle, että vetoa Herran edessä näihin sanoihin oman elämäsi myrskyn keskellä. Et ole taisteluidesi keskellä yksin. Ainoa todellinen turva on Jumalassa. Moni kaipaa näitä epävakaiden maailmantilanteiden keskellä, siis tätä turvallisuutta. Jumalalla on kaikki hallinnassa. Hän voi kaiken. Tutkijat ovat huomanneet, että pyörremyrskyn tornadon siellä ihan keskiössä on tyyni rauhan tila. Se puhuu meille jotakin yliluonnollisen Jumalan yliluonnollisesta rauhasta. Luen nyt roomalaiskirjeestä luvusta 5, jakeet 2-5. Paavalin kirje roomalaisen luku 5, jae 2-5. Hänen kauttaan me olemme päässeet uskossa tähän armoon, jossa nyt olemme, ja me kerskaamme Jumalan kirkkauden toivosta. Emmekä ainoastaan siitä, vaan me kerskaamme myös ahdistuksista. Tietäen, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä, kärsivällisyys koetuksen kestämistä ja koetuksen kestäminen toivoa. Mutta toivo ei tuota pettymystä, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Jeesus on avannut meille tien turvaan. Ihminen on langennut ja tarvitsee lunastajaa. Jeesus lunasti meidät verellään omikseen ja vastaanottamalla Jeesus elämämme Herraksi saamme pelastua iankaikkiselta kadotukselta ja päästään kerran taivaaseen. Raamatun tutkijat ovat havainneet, että termit, joita Jeesus käyttää rauhan eli turvan vastakohdista, voidaan suomentaa levottomuudeksi eli talasso ja pelokkuudeksi deiliao. Voidaankin perustellusti todeta, että Jeesuksen opetuslasten tehdasasetukset ovat turvallisuuden tunteen siivittämät. Meillä on Tommin kanssa yksi semmoinen tuttava ystävä, joka ei vielä tunne henkilökohtaisesti Jeesusta, mutta hän ottaa meihin yhteyttä aina silloin, kun hänellä on todella vaikeaa. Ja me on sitten pohdittu sitä, että voisiko olla, että kun Jeesus on meissä, niin hän hakee sitä turvaa, mitä hän ei ymmärrä itse hakee Jeesuksesta, niin meidän kautta ja meistä. Ehkä sinullakin on tällainen tehtävä ja jonain päivänä uskomme tämäkin ystävä ja ehkä se sinunkin läheisesi löytää sen ytimen, löytää Jeesuksen. Raamatussa on paljon turvaa kuvaavia symboleja, eli sellaisia sanoja ja käsitteitä, jotka kuulija yhdistää turvallisuutta tuottaviin asioihin.
Sieltä löytyy muun muassa vuorilinna, kilpi, torni, muuri, sotavaunu, vitsa, sauva ja portti. Nämä saattaa ehkä meidän korvaan kuulostaa vähän runollisen etäisiltä. Mutta nämä kielikuvat oli Raamatun ihmisille hyvin konkreettisia ja sen aikakauden mukaisia. Nykykieltä ehkä voisi olla ydinaseet, huoltovarmuus ja pitkän kantaman yliääniohjukset. Psalmi 91 jae 4. Sulillaan hän suojaa sinua, hänen siipiensä alla sinä saat turvan. Hänen totuutensa on kilpi ja suojus. Koen sanoa jollekin ystävälle, että pysy totuuden piirissä. Totuuden ulkopuolella sinä et ole suojassa. Jumalan antama turva ilmenee ennen kaikkea liitossa, jonka hän solmi meidän ihmisten kanssa. Niin sanottu liittoajattelu on keskeinen teologinen käsite, joka auttaa ymmärtämään Raamatun kokonaissanoma. Jumalan ja Israelin välinen liittosopimus muistutti muinaisia suurten kuninkaiden ja pienempien hallitsijoiden välillä tehtyjä vasallisopimuksia. Sopimus velvoitti vasallihallitsijaa maksamaan veroja suuremmalle kuninkaalle ja toimimaan osana hänen armeijaansa. Vastaavasti suurempi kuningas sitoutui suojelemaan vasallihallitsijaa ja tämän valtakuntaa. Liiton ehdot ja myös ehtojen rikkomisesta seuraavat rangaistukset kirjattiin vasallisopimukseen. Mooseksen laki muistuttaa ihan kirjalliselta muodoltaan tällaista vasallisopimusta, jossa kuvataan Jumalan ja Israelin välisen liiton ehtoja, sen noudattamisen tuomaa turvaa ja siunausta ja sen rikkomisesta aiheutuvia rangaistuksia. Luukas 22, jae 20. Aterian jälkeen. Hän samalla tavoin otti maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän edestä. Onko lääkäriä muuten paikalla? Anteeksi, että mä tässä välissä keskeytin. Hän nukkuu. Okei, hyvä. Kaikki hyvin. Turva Jumalassa. Kuten näistä Jeesuksen ehtoollisen asettamissanoista huomaamme, liittoajattelu on vahvasti kristillisen uskomme ytimessä. Tänäänkin ehtoollista nauttiessamme osallistumme Kristuksen kuolemalla vahvistettuun ja lunastettuun liittoon, joka on jatkumossa Jumalan ja Israelin vanhan liiton kanssa. Tästä uuden liiton todellisuudesta muodostuu perusturva. Luen nyt roomalaiskirjasta luvusta 8, jakeesta 35, jakeeseen 39. Mikä voi erottaa meidät Kristuksen rakkaudesta? Tuska vai ahdistus, vaino vai nälkä, alastomuus, vaara vai miekka? Onhan kirjoitettu, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken päivää. Meitä pidetään teuraslampaina. Näissä kaikissa me kuitenkin saamme täydellisen voiton hänen kauttaan, joka on meitä rakastanut. Olen näet varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, eivät enkelit, eivätkä henkivallat, ei mikään nykyinen, eikä mikään tuleva. Eivät voimat, ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Saako Jeesuksesta Kristuksesta tulla elämämme aarre ja keskipiste, jota kukaan tai mikään ei voi horjuttaa? Tämä on mahdollista, ja tätä on mahdollista pyytää meidän Herraltamme, että hänestä saisi tulla se meidän elämämme aarre.
Paavali käyttää usein Kristuksesta kirjoittaessaan niin sanottua sisäpaikallissijaa, mikä korostaa turvallisuutta ja turvaa. Emme ole suhteessa Jeesukseen vain jossain epämääräisessä ja hatarassa yhteydessä. Olemme Kristuksessa sisällä ja turvassa. Tiedämmehän varsin hyvin, että on eri asia kellua sisällä pelastusliivissä kuin epämääräisesti uiskennella samoilla seuduilla pelastusliivin kanssa. Kerran kysyin yhdeltä ystävältäni, minkälainen haluaisit Jumala-suhteesi olevan? Ja hän luovana ihmisenä piirsi tämmöisiä ympyröitä ja näytti, haluaisin olla aivan kuin täällä sisällä. Ja hän kuvasi, mitä on olla Kristuksen sisällä turvassa. Minusta se oli hienosti ajateltu. Se olkoon varmasti se meidän kaikkien päämäärä. Toiseksi pohdimme turvaa Jumalassa Jumalan antaman avun kautta. Loppujen lopuksi kaikki turva meille ihmisille on Jumalan tuottamaa. Jeesus tuli ihmiseksi, uhrasi itsensä ristillä meidän ihmisten puolesta, eli sovitti syntimme ja se on siis meidän turvamme perusta. Kun olin 4 vuotta vanha, äitini valmistui ammattiin ja aloitti työt ja minut vietiin perhepäivähoitoon tätini luokse. Johtuen aikaisemmista kokemuksistani koin siellä oloni turvattomaksi, vaikka tätini hoiti minua kyllä ihan hyvin. Äitini on kertonut, että 2 kuukautta joka päivä huusin koko illan sen jälkeen, kun minut oli haettu hoidosta kotiin. Äiti rukoili, että pitääkö hänen lopettaa hammaslääkärin työnsä vai mitä Jeesus haluaa. Ja siihen paikkaan minä rauhoituin ja yhtenäkään ainoana hoitopäivän jälkeisenä iltana en enää huutanut. Mulla on yksi tämmöinen niin sanotusti yliluonnollinen kokemus, miten Jeesus voi puuttua peliin, kun meidän turvattomuus on mennyt yli. Mutta jostain syystä Jeesus ei aina toimi tällä tavalla suhteessa meidän turvallisuuden tunteeseen. Mulla tapahtui noin 6 vuotta sitten sellainen, että mulla oli usein sellainen pelko, että mä en uskalla lähteä yksin autolla ajamaan kauas uuteen paikkaan, jos mä en osaa perille. En pelännyt ajamista, vaan pelkäsin, etten osaa perille. Ja kerran sitten Pyhä Henki aivan kuin näytti minulle, että siellä taustalla on turvattomuuden tunne. Ja sitten Pyhä Henki näytti mulle juuri syyn jostakin mun todella varhaisesta historiasta, mistä se johtuu. Ja siitä alkoi paraneminen ja sain Jumalan avulla ja ihmisten tuella olla parantunut siitä niin, että uskallan jo ajaa yksin tuntemattomia teitä tuntemattomiin paikkoihin. Jeesus on hoitanut mua ja edelleen en voi sanoa, että olen täysin vapaa, mutta olen pitkällä. Mä kerroin tämän sulle, joka koet voimakasta turvattomuuden tunnetta. Kysy Jeesukselta, missä on se syy, mistä se johtuu ja pyydä häntä parantamaan. Kun mietitään antiikin ajan ihmisiä, keskeinen turva heillehän oli muureilla ympäröity ja puolustustaisteluun varustettu kaupunki. Pienempikin joukko pystyi selviytymään vihollista vastaan. Ja Juudan kaupunki Jerusalem oli yksi tällainen erittäin hyvin suojattu ja varustettu kaupunkilinnoitus. Ja Jerusalemhan on raamatullisessa kielen käytössä keskeinen turvasymboli. Valitusvirret kertovat, miten Jerusalemin tuhon jälkeen Jerusalemia aletaan rakentaa uudelleen. Nehemian kirja kuvaa sitä, miten tuhottu rakennetaan uudelleen ja tulee mahdolliseksi Jumalan kansan paluu pakkosiirtolaisuudesta.
Mielenkiintoista huomata, että koko projekti tähtäsi ensin elämää ja toimintaa suojaavien muurien pystyttämiseen. Vasta sen jälkeen aloitettiin kansan opettaminen ja Jumalan palvelukset. Kun luetaan Nehemian kirjaa, huomataan, että pelkät muurit eivät tietenkään suojanneet Jumalan kansaa, eikä ihminen pystykään rakentamaan täydellisen turvallista elämää. Nehemian tarkastaessa Jerusalemin muureja ja portteja hän totesi näin, Nehemian kirja toinen luku ja 17. Te näette, missä kurjuudessa me olemme, kun Jerusalem on raunioina ja sen portit on poltettu. Ryhtykäämme siis rakentamaan Jerusalemin muuria, ettemme enää olisi häväistyksen alaisia. Koen sanoa jollekin ystävälle, että elämäsi raunioiden päälle Jeesus voi rakentaa jotakin kaunista ja kestävää. Annatko Jeesukselle tähän luvan? On tärkeää huomata, että samalla tavoin kuin muuri ja portit kontrolloi, kuka pääsee kaupunkiin, meillä on hallinta oman elämämme suhteen. Ja joskus on tärkeää miettiä, mitkä on ne minun tonttini rajat ja onko siellä aukkoja. Onko siellä aivan kuin ne tontin rajat hyvin varustettu näin kielikuvaan käyttäen. Nehemian kirjassa toistuvasti ilmaistaan, muurit on revitty ja portit poltettu. Ja tämä puhuu säätelyn ja suojan merkityksestä turvallisuuden suhteen meidän elämässä. Muuri ja portit kuvasi erinomaisesti meidän ihmisten elämän hallintaa ja säätelykykyä. Muuriton ihminen, ihminen jolla ei ne tontin rajat ole oikein kunnolla vahvistettu, on suojaton. Ja hänen minuuteensa voidaan astua mistä vaan porttien sijasta. Nehemian kirjan luvun 4 yläotsikossa lukee, rakennustöitä jatketaan ase kädessä. Rakennusprojektia vastustettiin, halveksittiin ja uhattiin jopa ihan suoranaisella väkivallallakin. Tällaiset sisäiset ristiriidat ja uupumus oli läsnä sen projektin aikana. Kun me kristityt alamme luoda niitä terveitä rajoja, vahvistaa niitä tonttimme rajoja ja määrittää sieltä porteista kulkevaa liikennettä, joudumme helposti hyökkäysten kohteeksi. Pelkän tämän seikan tiedostaminen ei tietenkään pelkästään ratkaise asioita, mutta on ensiksi tärkeää havaita, että missä sitä menee. Johanneksen evankeliumissa luvussa 8 ja 32 on sanat, totuus tekee teistä vapaita. Kun aikanaan aloitin pastorin työtä, vertauskuvallisesti sanoen porttini olivat hatarat. Tein toisten mieliksi, en osannut tarpeeksi sanoa ei. En uskaltanut kertoa joidenkin ihmisten kanssa mielipidettäni. Jouduin jaksamiseni äärirajoille. Ajallaan olen oppinut, että Jumala tahtoo totuutta, joka vie vapauteen. Nehemian kirja, luku 4, jakeet 10-11. Siitä päivästä alkaen puolet palvelijoistani teki työtä, ja puolet oli varustautunut keihäillä, kilvillä, jousilla ja rintaharniskoilla. Päälliköt olivat koko Juudan heimon tukena sen rakentaessa muuria. Taakkojen ja kuormien kantajat tekivät toisella kädellään työtä ja toisessa he pitivät asetta. Huomaamme, että Nehemian väellä oli valmius nopeaan reagointiin vihollisen yllätyksien varalta. Jatkuva valppaus ja vartiointi ovat osa muurin rakentamista. Järkevä varautumisrutiini pitää jatkuvaa turvallisuuden tunnetta yllä ja muistuttaa siitä realismista, että meillä on taistelu tuhon voimia vastaan. Koen sanoa jollekin ystävälle, joka olet tukahduttanut sisimmästäsi hälytyskellojen äänet.
sinä olet suuressa vaarassa. Pyydä Herraltamme apua välinpitämättömyyden voittamisessa. Eräs uskovainen nuori kerran totesi minulle, kun hänellä oli erittäin vaikea elämän tilanne, että Annukka, onneksi hän on oppinut turvautumaan Jumalaa, rukouksia, lukee Raamattua ja käymään siellä seurakunnassa. Että nyt hän ei varmaan näissä elämäntilanteissa sitä pystyisi. Minusta se oli tosi hieno havainto yhdeltä nuorelta kerran. Paras tapa pitää niin sanotusti miekka vyöllä, käytetään nyt näitä kielikuvia, mitä Raamatussa on, niin on juuri säännöllinen Raamatun luku, rukous ja seurakuntaelämä. Mutta muistetaan aina nämä kaikki levosta käsin. Nehemian rakentajat sitoivat aamulla viekan vyölleen ja ottivat keihään käteensä. Tämä ei tarkoita sellaista pakonomaista, pelosta nousevaa toimintaa, vaan levosta käsin tapahtuvaa varautumista. Ja nämä hengelliset turvarutiinit varmistavat, että hyökkäykset eivät pääse yllättämään. Nehemia kulki siellä torven soittaja jatkuvasti mukanaan. Olisi muuten ihan mukava, jos meilläkin olisi semmoinen. Näin saatiin nopeasti apujoukkoja, mikäli vihollinen yritti jostain kohtaa muuria läpimurtoja. Vaikka tekijöitä oli paljon, ei kenenkään ajateltu selviävä yksi. Näin ehtoollis-Jumalan palveluksessa saamme muistella hetkeä, kun Jeesus oli suurimmassa ahdistuksessa Getsemaanessa. Mitä hän teki? Matteuksen evankeliumin luku 26 ja 38. Ja hän sanoi opetuslapsille, minun sieluni on syvästi murheellinen aina kuolemaan asti. Jääkää tähän ja valvokaa minun kanssani. Osa Jumalan suunnittelemaa turvaa on saada apua. Rakentaessamme hyvinä aikoina uskovien yhteyttä, seurakuntayhteyttä, solua ja niin edelleen, varmistamme, että torven soidessa on apujoukkoja. Koen sanoa jollekin ystävälle, että nyt on aika palata kotiin. Älä siirrä seurakunnan keskelle paluutasi, pyydä Herralta halua ja voimaa tähän päätökseen. Nehemian kirjasta voimme lukea, että muuri saatiin valmiiksi. No mitä sitten tapahtui? Luvun 8 pääliotsikko kertoo seuraavasti. Esra lukee kansalle Jumalan lain kirjaa. Omassa työssäni monella tavalla sisäisesti haavoitettujen ihmisten kanssa on huomannut, että pelkän hengellisen elämän opetus on melkein mahdotonta vastaanottaa, ellei ympärillä ole ensin sitä turvallista muuria, elämänhallintaa, ne tontin rajat on piirretty. Perusturvallisuus pitää saada ensin kuntoon ja sitten vasta ihminen pystyy vastaanottamaan vaativampia asioita. Jos sinä olet nyt siinä kohtaa, että sitä perusturvallisuutta luodaan, niin se on ihan ok. Nehemian kirja kertoo, kuinka lain lukeminen ja selittäminen korosti perusturvallisuutta ja onnellisuutta. Jumalan sana aina vahvistaa meitä. Nehemian kirja 8. luku jakeista 9 ja 10 otteita. Älkää murehtiko, älkääkä itkekö, ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Yhteenveto puheestamme. Ensiksi pohdimme turvaa Jumalan Raamatun turvasymbolien kautta. Ainoa todellinen turva on Jumalassa. Hänen kauttaan olemme päässeet tähän armoon liittoon, kun otimme Jeesuksen vastaan pelastajaksi ja Herraksi elämäämme. Tästä uuden liiton todellisuudesta muodostuu perusturva. Raamatun turvasymboleja on siis Jerusalem, vuorilinna, kilpi, torni, muuri, sotavaunu, vitsa, sauva ja portti. Raamatussa on paljon turvaa kuvaavia sanoja. Toiseksi pohdimme turvaa Jumalassa Jumalan antaman avun kautta.
Nehemian kirjan kautta voimme huomata, että on tärkeää, että turvamme on Jumalassa ja levosta käsin varaudumme elämäämme tuleviin hyökkäyksiin, rukoillen, Raamattua lukien, toisten Jeesusta rakastavien yhteydessä viipyillen. Kenenkään ei kuulu selvitä yksin. Jeesuskin pyysi ahdistavassa tilanteessa Getsemanessa opetuslasten läsnäoloa. Me lopetetaan tämä puheemme meille hyvin rakkaaseen psalmiin 23. Ja jos koet turvattomuutta, niin me rohkaistaan lukemaan sinua tätä päivittäin. Voit nyt sulkea silmäsi. Daavidin psalmi. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Vihreille niityille hän vie minut lepäämään. Tyynten vetten äärelle hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän johdattaa minua vanhurskauden teillä nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin kuoleman varjon laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun väkevä kätesi ja paimen sauvasi lohduttavat minua. Sinä katat minulle pöydän minun vihollisteni nähden. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitse vuotava. Sulla hyvyys ja armo seuraavat minua kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Aamen. Amen. Siunausta teille kaikille. Siunausta.